Kakolassa olosuhteet on aina ollut kurjaat, että ne ei varmaan missään vaiheessa ole ollut kovin hieno ja moderni laitos. Eihän se ole koskaan tehty miksikään niin kuin virkistyslaitokseksi, että kyllä ne on aina ollut kovat ne olosuhteet, mutta varsinkin nyt nämä viimeiset 20-30 vuotta, niin se on ollut todella vanhakantainen ja vanhentunut niin kuin olosuhteiltaan. Aikoinaan saattoi saada ihan nykymaailmassa pieniltä kuulostavista rikoksista todella hurjia rangaistuksia. Että oli 6-kertainen huivivaras, joka sai elinkautisen ja vastaavia. Ja sitten oli näitä pyttyrangaistuksia, eli annettiin sellaisia tuomioita, jos ei ollut mitään sellaista vapautumispäivämäärää. Että se katsottiin vasta tilanteen mukaan, että milloin se ihminen on niin sanotusti kuntoutunut ja sitten päästettiin pois. Että tämän tyyppisiä ei enää nykyään Suomessa ole ja elinkautisetkaan ei ole niin pitkiä kuin aikoinaan olivat. Ikärajoja vankilassa nyt ei varsinaisesti ole ollut aikoinaan. Ihan 16-vuotiaitakin Kakolassa on ollut, että ei se sinänsä ollut, että 18 ei ole ollut mikään ikäraja, että sieltä on löytynyt myös nuorempia miehiä. Kyllä nuorelle miehelle se on varmaan ollut niin kuin järkyttävä kokemus sinänsä, että olla siellä sitten, koska se Kakola sisälsi kuitenkin kaikki konkarit ja kaikkein hurjimmat suomalaiset vangit, niin jos sinne yhtäkkiä joutuu 16-vuotiaana, niin en tiedä kuin terapeuttista se sitä ainakaan on ollut. No vartijoilla ja vangeilla on aina ollut semmoinen viharakkaussuhde, että kovin voimakkaita suhteita on ja siitä on sitten seurauksensakin myös. No esimerkiksi puhuttiin näistä paljukolehdeista, kun siellä ei ollut vessoja, niin siellähän kerätään ämpäriin tavallaan se, mitä tulee sen yön aikana, sitten, kun ei pääse vessaan sinne käytävälle. Ja sitten aamulla ne käydään tyhjentämässä siellä semmoisessa kaatosellissä, mutta joskus tehdään niin, että ei tyhjennetäkään niitä kaikkia sinne, vaan kerätään kaikki ne tuotokset niin kuin yhteen ämpäriin. Ja sitten tämmöinen vääryyttä kärsinyt vanki, niin hän menee sitten, kutsuu vartijan sellinsä, ja kun vartija avaa sen oven, niin hän sai sen ämpärin päällensä. Että tämmöistä pientä kiusottelua siellä välillä on ja varmasti sitten vartijoiden puolelta myös. Yksi kuuluisimmista vangeista, jota Kakolassa on, niin on varmaan tämä legendaarinen Volvo Markkanen. Hänhän sai lisänimensä Volvon siitä, kun hän aikoinaan ryösti pankkeja, niin hän aina otti Volvon niin kuin karkuautoksi, kun hän halusi vähän näpäyttää ruotsalaisia, kun he väittivät, että Volvot on murtovarmoja autoja, niin hän sitten sen takia otti Volvot. Volvo Markkanen kävi Kakolassa itse tässä sen jälkeen, kun oli kiinni silloin 2008 keväällä, kulki siellä käytävillä ja kertoi sitten tarinoita ja mitä muistoja hänellä oli. Ja hän pysähtyi siihen yhden sellin kohdalle ja sanoi, että hän salakuljetti tänne dynamiittia. Ja sitä ei tiedetä, että oliko Volvo Markkasella dynamiittia, että hän sen tarinan siinä kertoi, että mä itse nähnyt sen videolta, kun hän on sen kertonut, mutta sitten nämä vartijapäälliköt niin on sanoneet, että ei semmoista ole koskaan tapahtunut, että kukaan olisi dynamiittia mukaansa saanut, mutta se totuus on siellä jossain. Kakolan vankilan tarina päättyi siihen, kun se alkoi olla todella huonossa kunnossa, että siellä ei ole vessoja, ne sellit on alkeellisia ja niistä oli tehty valituksia jonnekin EU:n ihmisoikeuskomissioihin ja sitten sieltä oli helppo paeta, että ne oli kuitenkin 150 vuotta vanhoja rakenteita, niin se ei sitten vaan toiminut ja siitähän pitkään keskusteltiin Turussa, että tehdäänkö siitä sinne massiivinen uudistus ja korjaustyö, mutta koska se oli kuitenkin aika hassusti ihan kaupungin keskustassa ja hurjan vaarallinen paikka tavallaan, niin oli helpompi sitten päättää rakentaa kokonaan uusi laitos kaupungin ulkopuolella.